Mitä nyt tapahtuu? Päivä on tuolla pihalla. Okei. Hei, tupakka. Oh my god! Mitä se on? Aika paljon. Juoma heidittävä. Ja juoma! Oh my god! Herra Jumala! Enää mikä? Kauden viimeiset paljut mahdollisesti. Niin, voi olla. Voi olla, että tää on viimeinen. No, ettei ainakaan juoma lopu kesken, jos Niin, mutta haluaa nauttia. Tämäkin on kyllä sen verran iso määrä, ettei tätä pysty. Se on varmaan juoma. Ja sen takia nimenomaan on pistetty kaljaa, koska kaljan ei pysty paljon juomaan. No. Ehkä se kuuluu Ibizaan. Niin, voi olla. I'm just like a turtle calling out of the shell, getting up in my body, put me under a spell, with your crystal party, my lucky finger. You're the only young girl who can ring my bell and I can take rejection, so you tell me go to hell, bombastic, tell me fantastic. Ja sit se viimeinen, mikä tulee, niin se on would you like kiss and caress, rakkaan heristöntä heräämisestä. I'm fantastic, rated as the best, the best you could get, nothing more, nothing less. Give me your digits, yadadas. I bet you confess when you put me to the test of bombastic. Woo! Pitäis kantaa lisätä osattujen laulujen varastoon. Osaatko? Mitä sä voit sitä lisätä? Siinä oli vähän sellaisia pätkiä, että voisit sopia. Mihin? Vaikka omalle äänelle. Mun ääni ei sovi varmaan mikään laulu. Vieläkö on villihevosia? Ei sovi mikään laulu. Vieläkö on villihevosia? Ja vieläkö jossain mustalainen laulaa ja tanssii mustalaisnainen? Tämä on joskus sopinut, mutta ei sovi enää. Ja itse asiassa saattoi olla, että ei sopinut silloinkaan, kun luulin sopinut. Joo. Kello 20.44. Asukkaat ovat saaneet palkinnoksi Ibiza-juhlat. Aso on muutama viikko sitten istunut yksin saunassa ja puhunut kiukaalle 3 minuutin ajan. Muistatko sä yhtään Aso, miten sä puhuit tolle? En minä tiedä, mitä mä oon puhunut tolle. Keneksi sä nimitit sitä? En minä tiedä. En mä muista.
Asko. Onks mä tehnyt täällä tuhmia? Ei tyhmiä, tuhmia. Tiukan kanssa. No ei muuten vaan, koko aikana. Siis tää loppuu, tää on varmaan viimeinen bilet. Varmaan viimeiset kännit täällä, mut onko ollut tuhma täällä? Sano rehellisesti. Jos on jotain, mistä sä et oo pidennyt, sanot rehellisesti ja suoraan. Koska sä oot ollut ainut, sen takia mä kysyn sulta, sä oot ollut ainut selvinpäin, ketä on täällä meidän kanssa ollut ja kattonut touhuja. Mielestäni olet joskus ottanut muutaman oluen liikaa, mutta se ei ole johtanut mihinkään tällaisiin toimiin, joita pitäisi hävetä. Kiitos. Tää riitti. Hyvin on. Tuliko Antille mitään? Joo. ei mistään vanhasta, mutta olet käyttänyt ihan siedettömän rajoissa ihan hyvin. Entäs Antti, minä? No mitä nyt on ollut tekemissä, niin ihan hyvin, että et oo huonosti käyttänyt. Hyvä. Eikä Esakin on ihan hyvin, mun mielestäni. Mut mä en tiedä mikä on niinku hyvin käytetty ja mikä on pahaa. Mä haluan sen tiedä, että mikä on pahaa ja mikä on hyvä. Kukaan mitenkin määrittelee, mutta jos minä määrittelin, et oo tehnyt mitään pahaa, josta kukaan vois loukkaantua. Esimerkiksi joku sun rakastettu. Varsinkin täällä suljetustilassa on, ja jos on ollut alkoholin alaisena, niin en mä usko, että se mitenkään haittaa, jos puhuu vaikka tälle ovelle tai nytkin mä puhun tälle, mikä on mun edessä on. Niin ei se mun mielestä mitenkään haittaa. Että ei se ainakaan mitään vähennä mitä miehekäisyyttä, mikä se onkin. Vai vähentääkö? En mieti. Mut mä oon niinku mä oon. Mut en mie muista mitä mä oon puhunut tolle saunakiukulla. En mä kyllä muista. Siinä vain, ei muuttua huomiseen saa jaksamaan. Siinä vain, ja pystyt mulle voimaan antamaan. Sinä vain, kauan kerran syttymään. Sinä vain, olet yksin ainoa. Sinä vain, olet yksin ainoa. Wilson! Toi on Wilson! Willy! Moi! Willy! Kuule! Wilson. Nyt voidaan liittää kookospähkinä. Onko se kookospähkinä? Joo. Nähdään tällaisen saisi auki. Vitsi, se on kova muuten. Mut tämä on, tuossa on sen suu, silmät. Eikö se ole? Nenä on vähän. Wilson! Wilson! Willy! Wilson! Tää liha on tosi hyvä. Näitä. Älä... Siis myydäänkö näitä kaupassa? Häh? Joo, myydään. En mie Mä oo oon nähnyt. koulussa avannut näitä. Pitäisikö yksi avata? Joo, en mie oo nähnyt tommosta. Ei jaksa enää. Mini väsynyt. Mini, hyvää yötä. Hyvää yötä, Wilson. Hyvää yötä, pikku ananasi. Niin.